Ja louksia. Louks. Gasosaa, eli kaasulla. Ollaan siis piitsillä, toivottavasti kaustetissa ja näy. Joo, äsken tuossa meni oli mummotissit. Niin. Oli pakko vähän malttaa hetki. Mutta täällä yllätään paljon mummoja täällä Ranssussa. Joo. Mutta varmaan tämä on maksanut 0,49, tuossa lukee hinta kyljessä. Itse asiassa se maksaa 60 senttiä siellä meidän lähikaupassa. Niin, siellä on vähän omaa lisää. Eikö, nämä on niinkin tällaisia toisista markkista, toisista teikasta paikasta. Joo, ja pistetään isommitta puhetta. Tätä on maisteltu jo kolan makusena ja appelsiinimakusena ja sitruunan makusena ja vaikka millaisena. Ootas muuten. Mä oletan, että tätä on niinku britee. Niin. Tässä pitäisikö tässä niinku olla limeä. Se ei itse asiassa lue. Joo. Tässä lukee vaan gasosa. Niin tää on se maku, tää gasosa. Aha. Niin tähän voi olla ihan mitä vaan. Mä oon pitänyt sitä ihan niinku britellä. Nyt se tissi täällä tulee taas. Pakko kuvata jotain muuta. On se spriteä. Onko? On. Aika miten tästä nyt sanois? Happoisaa. Tää ei ole sellaista makeeta niinku 7-Up on. Niin, tää on tämmönen superkaasuinen. Kyllä on, joo. 7-Up. Tai enemmän muista 7-Up kuin Sprite. On se enemmän sinne päin. Enemmän niinku limeä. Kyllä, mutta ei niin makea kuin 7-Up, joten siitä tulee miinusta ainakin minulta. Vähän liian kaasuinen. 3,5 tai 4 miinus kautta 5. Nyt menee vähän nuorempia ja kauniimpia ihmisiä, nyt kehtaakin kuvata. 2,5. Tää on mun maku liian noppoin. Joo. Okei. Sä et tykännyt sitten yhtään. Mä en välittänyt tästä. Tää on ihan liian happona. Tuntuu jo nyt, että menee tonne fiaryhdyttää. Okei. No, mä juon sen loppuun siitä kyllä. Ja sit mä jatkan sukeltelua tuolla noin. Joo. Siellä on. Sulle pistettiin jo paita päälle. Joo, alkaa palaa selkä tässä. Alkaa olla aika lämmin. Joo. Kello on niin yksi, niin on alkaa niinku yli 3,5 kipu, että varjossakin on ihan tarkin. Hei. Joo, mä menen kuvailemaan vähän kaloja ja maisemia. Mm-hmm. Vai semmosia. Joo, no niin, moi. Moi.